Hey. Nytkö näkyy? Nyt näkyy. Hei. Sairaan hieno paita. No, kiitoksia. Jumala. Tilaustyön. Mikäs se on? Se on ihan oma paita. Oma paita, nimikko kyllä. Paita. Toki ja Roki. Easy. Suman peli. Harri. Harri löytyy, mutta ei sitä kumminkin. Onko se Easykin vähän niinku Harri? No, on se sielläkin haastavaa. Että... Mä en tiedä, miten tää kaksen peli toimii. No, katsotaan. Taitokortti. Tää on hyvä. Tom Nooperi. Näköjään. Kahotaanko nämä pätkät? Poki kerran rahaa enää ilmestyy vaan Rokin taskuun. Ei katsi. Ja mua ainakaan haittaa. Mitä jälkeen on sitten edessä? Mielenkiintoista loreja. Poki laittoi lopun jollekin. One day. Yhtenä päivänä. Hieno, että Artsi meni mukaan pelaa. No, katsoi, että kaksi pelaajaa, niin no, mitä ettei. Ja hyvä, että pääsee kahdesta pelaamaan. Kun ei ole tarkoitus pelata läpi. Onks tää niinku puoleen asti vai mikä? Tunnin. No. Something terrible has happened. My fellow Nopino Goblins have lost their minds. When I woke up, they were very agitated. Okay. When I tried to calm them, they came after me. Why? I thought that they were cured. Oliko kyllä se? I don't know either. Se on siellä, pitäis olla. Eikö mie sitä, että onks ok, jos mie tänään keskiyön jälkeen heti suoraan keskiyöltä alan mekassa Reinan kakkosolle? Mei, se meni. In any case, I'm gonna handle this by myself. I need your help. Ja vaan sille pääsee sit suoraan nukkuseen. Joo. Joo. Käy. At that moment, a little goblin appears. Onko nyt sama rotu? Oliko noin nyt sama, kun sieltä tuli semmonen gobliini? Oliko tääkin ollut nyt joku gobliin olevinossa? Tää... Roki. Tututututun. What? Tanssipeli. tää on joku bombando. Ja niinku tää on tavallaan tämmönen smukki. Akari Warriors. No sekin on joku bombando. Rämpitä niin perkeleesti. Ikari Warriors. Ikari Warriors. Niin kyllä. Mä itse palannut sen kommandoon taas. Se on itel tutumpi. Tää ainakin näyttäis, että jokaisella on omat noin tota... No lisärit. Aha, sieltä tuli tommonen. Tytöön! Syöks sen eteenpäin! Mitä tapa? Tää on joku speed boost. Mikä helvetti? Millä mä ratsastan? Moi! Ei, kärpäne. Mä oon helvetti. Älä tää piru hauska. Ei, kärpäne. Siis tää on kyllä ehdottomasti. Suunnistelen kaikille pelaamaan. Onko tässä olemassa polversio? On, joo löytyy. Se on vaan aika... Saatana kärpäne. Rämpäin perkele. Jaha, nyt siivotaan selkeästi. Ja vittu käytipäki. Mä hakkaan tästä. Aha, se meni se. Ei ollut vähän häntää, niin kyllä se toimii. Pesukaru. Pesukaru.
Kattokaa ne pikku. Ei, mitkä mä se on vaan, että jos sun lisäret loppuu, niin se on nyt kenttä alusta. Jos molemmilta loppuu? Joo. Voi voi. Tai toiselta, siis toi toiselta. No, en mä kaksin pelistiin. Adversary. Silloin ei paljon sanottavaa. Ai niin, näistä on sitä. Spessu. Ei! Ei mitään tommoista passu. Minä olen spessuttanut, en edes leikillä. Anteeksi, miten sulla on noin vähän noita... siis lisäreitä? Sulla on yksi kappale. Me kuolin tässä muutama kerran. Where am I? Looks like he's scared again. What happened? Jumas, muppi, kyllä. Rakas on kyllä. It was about last night. We were having a party in the woods. When a stranger wearing a black mantle appeared, I tried to talk to him. Come here, come here. That was the last thing that I remember. And when I woke, I was here. Who is this black mantle? Vittu. Ei pysty. Se on jäänyt, että eka lyö turpa ja sitten ollaan kavereet. Niin. Klassisesti. Perus anime. Vähän niin kuin kasvava. Oliko sovi? Kastelu vaan. Mä vien kaikki lisäri. Selittäkää, mikä tämä outo on täällä? Päät tulloin sitä, sitä niinku tulee noita tulipalloja. Se on tommonen pussi. Se on narun päässä oleva pussi. Tässä on rahapussi. Niin, se on varmaan se. Se on henki. Niinku henki on pussi. Rivaa. Väkivalta lopettaa vittu. Tää on aina näköjään lisälippiä noita huonappeja. Tai siis tää superkiekkeys. Lisäät vie mun huonappeja. Nice. Nice. No voi voi! Anu kikki kuoli. Voi ei. Jaha! Tuli minun vuoro. Nice. Onko tää erilainen kuin yksi? Onko tää enemmän vihollisia? En mä ainakaan vielä hommannut mitään semmoista tulevaisuutta. Siisti priisti. Giant. Tulee mieleen Avatar The Last Airbenderistä se. Vittu. Yksi vihollinen. Musta tuntuu, että tää on kahdesta paljon helpompi. Se on toi. Päästä vaan mennään suoraan. Sori! Osaa kusetuslahjoittaa, mitä mitään ne paketteja on. Mitä näin? Aha.
No mitä tulee maasta? Joo, just niin. Tää on bambuverkko. Ei ois pitänyt käyttää tätä. Toinen vaan puhuu siinä ja... on mitä. Jos sä nyt... Sä voitat sen vaan. Sit se palaa sen muisti sen taas, niin se voi sitten tästä yhtään mitään. Mä kun Artsi meni tuohon. Ennellä vaan. And the poor Victor. Toivon. Jep, uisku ennen. Vien kaikki powera. Jätkä vegaan! Mä en kertonut mitään sen. Teni on vasta niin. Ota sää toivoa. Joo. Breitti! No ne on näin tästä. On tosiaan. Oot siellä sun aikaisemmin kuullut tästä? Ei mitään. Tää on vasta. Tää on niin päällissä. Tää oli tosi tota... Melkein tuli puuha. Tos helttiä se kiva saada. Ei! Mä hukuin! Vittu! Älä huku! Nyt tulee noita sammakita tähän veneessä. Juo, peli, aina kun näette kappaa. ei saatana kuolema. Joo, kyllä hyvä juomapeli tuntuu. Musta saa loppumatta. Mikä? Saatana kappa tuli ja tappo melkein. Tappumatta mut kontinue. Ei joo. Mutta jos kenttä päästään lävite, niin kyllä sitä pystyy jatkamaan, ei tarvi ihan eka kenttä. Hienot frame rate rockit. Mut tässä pitäis olla joku passosysteemi. Joutuu aina aloittamaan muistelusia. Ah, pommia niissä. Ah! Kuoli saatan. Pomma nuuppaa sitä. Mitä se pessu tuo? Ei oo kyllä Todi! Se on se. Tuo tavallaan tommonen välipossi siltä saa tota... niitä tavarat. Saa tapettua. Ei, joku lonkero hieman. Nyt tulee tää tämpaka viimeinen bussi. Raakke. Regen. Noppiino. No niin, elää se liitä. Toiminta. Nää kannattaa sitten. Muuten ne viskoon tulipalloja. Thank you.
Mä saa aina näytä sille. Ei se ole. No. Ei vielä hätää. Ei, ei! Juuri kun kuolen, niin silloin tuhoat. Sä oot konttorin mies, varmaan just siitä. Vai sä tulee palautuuko takas henki, jos bossi kuolee? Siinä on nolla elämä vielä. Gemmertory. Moret meni. Voi vittu. Sydän särkyi. Oho, nyt on. Art siellä kuole. Mulla on kolme. Lisäriä, että se on toi. Ota sää noita power-uppeja. Ne on noita... Vaihtaako se näitä? Tää on tossa sun hahmokuvakkeen alapuolella. No siinä on ne, ne lisärit. No spessuja, ne on vihreät. Sulla on nolla elämää. Lisää elämää. Tää on molemmilla. Näköjään. Don't go with it. Ottaa miten pitää. Mä alkaa löys yks sydär vaan ajalle. Anteeks mitä vittu, ees mä en päälle. Täällä on halu varmaan kertoo. Väärä oma. Vaan vittu. Artsi! Missä meet? Älä jätä minua. Oh, sorry. Aha, väärä ovi! Kyllä, helposti menee vielä sydärille. Kyllä se. Paitsi. Moi moi. Pystyy... Button, you can try too. Niin. Okay, sinäkin voit yrittää. Vihjaako tää peli, että et sinä vielä osaa. Kokeilempa. Perjapanot-settingissä tämmösiä halloveen kurkissa tai... Tää väärä suunta. Mä se, et sä pääset sieltä. Ei, mutta kävi vaan hakemusta. Ei!
meni yhden niin paljon. Joo. Otetaan. No voi. Peistä pystyy lataamaan tätä. Joo. No ei sitten ladata. Aha. Vei susta linseri. Okei, tässä toimii silleen, että nyt pestä hännällä tässä. Vai. No, yritän olla. No vai. No. Yöksyn eteenpäin. Ne on mennä tänne. Voiko tänne? Eikö nää pitää tuolla? Mihin se on? No vittu! Vituuks mennä. Vituuks mennä. Game over. Game over, yeah! Yeah! Missä se on? Daytona USA's. Hyvä kun Daytona USA's tulee Game Over, niin siellä on heti tulee biisi. Game Over, yeah! No. Hyvä homma. Minun lisärkkinä kun ainoastaan, tota on minulla. Ilmeisesti. Aha! Kasaan jako melkein. Eikö se alussa ollut, että molemmilla on neljä käytössä? Vai peikö mä virheen? Olisiko sinun pitänyt tota liittyä siihen hahmon valikoon? Eikö vasta se? Se on. Jaa, no kokeillaan tässä. No vedetään nyt tänne. Hämmentävä. Minä en pääse! Nyt pääse! Jopi. Onks tää ihmisille tuttu peli, että on, ootteko pelannut? Perkele, Arts! Minä luotin sen! Se push. Haluan tuuna kokeilla väliaikaisesti. Mitä? Ei voi. Ei voi. Ai ei. Kuska se olis trofee? Oh, no, tässä on siinä joku tämmönen syöksy. Joo, kyllä. Syöksyn eteenpäin. Peistä voi tehdä tulla taas isku. Okei. Ja näistä tulee tos spessu. Spessu, joo. Juhnasta tuli artsi. Parempi artsi. Joo, se pitäisikö ihan muuttumassa. No, ehkä siinä vaiheessa, kun tulee joko, että kun tulee Game Over tai... Ei mitään muutakaan. Mä oon sun tota sijainen. No niin, sulla. Mikä se?
sanonut. No olisit sanonut ennen kuin toi niin. Artsi 2.0, jep. Nyt tulee New Archie. Nyt lähdetään. Katsotaan, nyt katsotaan. Onko se life. Onko molemmilla saman verran? No on yksi. Täh! Elikkä sä periaatteessa pöllisit siinä alussa sen niin, toisen lifeen. Niin, koska... No joo, tavallaan ymmärtää, se tulee kesken peliin, niin se on vähän... Vähän niinku kolikko pelissä periaatteessa, niin. Että joudut sit laittaa se ylimmäinen. Joo, kyllä kyllä. Eikö varmaan alun perin ollut, mutta voisi olla. Uskoisin, en mä sille herrasta tutkinut. Sinä sille tuntaan, kyllä. Tää ykkönen. On tän striimiporukan juutalainen selkeästi. Tuntuu pöllin toiselta lisärit ja kolikot. No vielä kaikki, ota tuhkatkin pelästä. Näin on. Älä tuu sanoo mitään. Tää on kyllä aika japanilainen. Tää on tosi hauska näköinen. Tää on kyllä tosi. Onks hakkistietoinen tästä pelistä ollut? En tiedä. Tää on vähän niinku smuppi, mut ei kuitenkaan. Tää on Commando, vanha Commando. Niin jo, piti ei, olla, niin, ei oo se pelannut sitä. Tällä Jossilla. Messää vasemmalle kulmalle. Tää on tota Ikarivari. En tiedä. Joo, tää on ihan hyvä. No, Ikarin varjossa on kuitenkin kaikkea kamaa pelissä tällä. Jaa. Sitä on Commodorella. Commodore. Se on itälle tullut. Kannattaa X-stä dotkeen. Joo. Se voisi olla liikaa se dotkeen. No! Ei voi. Pitääkö kuitenkin ampua toistaa? Tässä muidenkin iskuja, jotka tulee. Joo, tommonen latausisku. Tää peitä pohjassa, se tekee se. Katsotaan sitä läpi tavan. En oo, tähän kolmonen viimeiseen pussiin on päässyt. Oh. Ehkä tää oli vähän tämmönen peli, mä halusin vaan näyttää tätä. Ei oo tarkoitus mennä läpi. Mitä tapahtuu? Se vetää tommosen suojan tuolla rokille. Tai tuolla patauksella. Joo. Siivotaan. Se on hyvä, että jokaisella on omat tommoset putanset iskut. Jee, erilaisia haukkoja. Mut miksi Tanu viettää lehdellä vihollisia? Erittäin hyvä kysymys! Lehtihan on se, millä se muuntautuu. Se laittaa sen oman pään päälle sitten muuntautuu. Jos sillä ei ollut mitään muuta. Pitun gehi. Jos näette ihmisen, jolla on lehti pään päällä, niin on muuttunut kamut. Otatte sen pois, jos paljon sitä. Oi, nice. Ja on niin välibossi. Arkku. Ota pois. Joo, luontaa helasta. Niin, onks tässä nyt viime? Mennä, ole. Ai vittu! Ai helppo. Syöksyn liian innokkaasti eteenpäin. Oi vittu! Ei se. Mitä? Tää! Imekää nyt oikeesti paskaa pelitekijä.
Laitetaan mennä tähän ja sitten... Voi vittu mulkku! Mit? Sorry! Jokaisen limaa jotenkin saada pois päältä. Tanukilla ainakin pystyy niinku tollaan... sanos. Se suojaa. Tai sillä hännäheilutuksella. Oh. Ainakin mä en jossain kohtaa saa. Joo, se on tää iska. Se on aika vauhdikkaasti vetää. Siis se pitää tulla X:llä. Tää sulla vie X. Olet pitänyt syöksyä eteenpäin. Niin... Eikö sitä armeijassa opetettu, että syöksyä eteenpäin? Kunnon trolli. Aha. Heti tuon käytävän päätteessä. Uudestaan. Rupee sorminen sun. Mikä pohjas? Ei sitä tarvi rämpätä. Tää. Sillä mulla on. Paina yytä. Tai sitä vasen. Mitä se on? Yytä. Mä sitten voin heti sanoa. Ah, sori. Slow tai. Niin paljon projektille jää ruu. Tätä menkiksellä. Se voi pyöriä paremmin. Se ei voi itse olla. Se nyt ei oo yhtään hyvän näkönen. Joo, kun koko nää kolme kenttää rämpää. Peri. Kohta on kunnon habat teukalossa. Tai Krom. Krom. Miksi ota lämää siitä nyt? Älä puhu paska. No ne. Omiesti. No voi! Voi vittu, kun totkesi väärä. No ne. Totkesi aika väärään suuntaan ja sitten vielä... Mikä? Equinox. En ole kuullutkaan. Minäkin. Onko semmonen saman tyylin? Täältä on vaan huonosti pitänyt kaikki. Onko saa nuo pois nuo limat? Tämä peli ei ole muualla vaikealla kuin supernilla. Harmi. Jos ne sille vaan. Mä otan sen tämän. Ei kun hetkinen, niin tässä olisi sijoitus. Oh, ihan niin huono versio nyt siitä. Noin. Heti se tupla sun. Tuplasaperi. No minä voisin vaan antaa se siulemme.
Varo. Se on 50-50 päättynyt. Mm. Tasa. Missä? Autan kouli. Se on... Mitä helvettiä? Tässä pystyi kaverin vetään alas tuolla. Tää on fit. Sori, en tiennyt tuota. En minäkin. Kun mä menin syöksyllä, niin mä syöksäisin vahingossa sun. Nyt ei. No vai. Järkeä. Helo. Vittu kuoli näppäivässä. Tosiaan ihmettelen, mihin se nyt on? Sorry, lepakota. Lepakota vittu. No vittu, vittu jest. Tuli vaan yhdestä. Vai asekki tuli kiusaamaan. Mitä? Mitä se kiusaa? Asekki pelkää. Sori! Mitä? Mitä helvettiä? Game over, yeah! Tästä pelistä löytyy tämmösiä kuolia. No niin, yköisellähän se menee. Se on hyvä kaveri pelin kanssa. Saa. Näkyy. Tää on yhtä hyvä kuin Mario Party. Onks tää nyt se te boss? Tän kenttä. Joo. Sieltä sulla on aina tää luurankoja tai sitten. Tänne asti mä oon päässyt. No niin, nyt on Strax. Ei kun niin, tää on se autausmaalla. Autausmaa, kyllä, kolmas. Näköjään tarvii olla vähän tota... Josekki on jokeri. No joo. Josekki perhana. Moi moi. Moi tunkase. Asiakki perki. No, vielä kerkee syyhät. Game over, man. Game over. Tämä kenttä tässä on? Kuusi. Ja liika. Kolmas. Ja se sitten se kuusi sitten, kun nää hoppivat tässä vaiheessa, kun tulee isoja. Joo, tääkin vaatii opettelua. En kyllä halua kuvitella millään tätä hardilla sitten pelaat. Onks tää easy vai normal? Vai onks tässä edes easy? Ai mitä? Joo, easy. Mä luulin, että oli normal. Eh! Tää on easy. En minä halua syödä rääkätä. Se on sinun perässä. Aha. Moi! Mä oon vähän randomikin. Mä tiedän, että tosiaan syöksyllä pystyy... ...kaveriäksyä.
Joo, en mä kestä. Kyllä se on jotain, voi kehittää jotain strategioita, mikä niinku helpottaa taas sitä syöksyä. Niin. Joo, aivan varmasti. Jotain hienoja piilomia. Niin. Melettämään. Ota sä se vaan. Mä oon vielä näköjään. Mä sitten vähän sekaan vaikea harsi. No vittu! Vitun game. Vähän nyt kontra kolme. En todellakaan hardilla pelasi. Jaa, se kuoli. Ota sä vaan. Ei sillä, että tässä seuraavassa kentässä sillä paljon mitään tekisi. Lähdemään tästä. Mie tähän. Jos mä en kuitenkaan mee. Kyllä me tää hoidetaan. Pää läpi menee. Varo. Ei mistään. Musta vai meikäläinen, ettei syöksy paljon turhan. Hei! Aha. Se on nyt tippus. On tämä hiukan vai haastavampi kuin tällä aika haastavaa. Varo. Ihmeen kumma meillä on. Kummatkin hengissä ja kummallakin pieni. Ei vittu. Sitten mä innostun, kun sä painoin vahingossa X. Pysy sä siellä nurkassa, mä pysyn tämän. No hyvä, kun tuollakin on hauska. Assun hauskaa. Mitä vittu mä tän? Mä kuolin nähtävästi. Vittu! Fuck! Mitä? Mulla on vielä. No, vielä. Mä
Vittu, miks mä näitä? Liian reunalla. Oi! Oliko siihen? Joku se kenttä seinä. Yes. Vakava kuinka pahasti yritin tappaa itse. Noniin, päästiin sen tää. Sinä päästit. Bossi. Ei, kyllä se ei kyllä tapaa. Sä autoit Archin voittoon tuhoamalla kentästä vihollisia. No se on totta. Tää on yhteistyöpeli. Jaha, se oli siinä. Peli läpi. Tää on kuoksut ja lopuksi tää luona. Ne kuulit sen aluksi. Smash TV pitää pelata hard, jos sen läpi haluaa päästä. Ja aikuis nyt silloin. Onko siinä joku secret ending, jos sä vedät? Näkeekö lopputekstit ainoastaan hard? Voi vittu. Creepy looking ship ahead. Fortress of Gorgonzola. Se on tuo lentävä saari tuo kaukaa. Black Mantle. Let's go! Niin, on toi Boltin Lieros ja sitten Fortress. Jaha, siihen on varmaan ihan hyvä. Aina tehdään sillä lailla, että mennään vähän eteenpäin ja todennäköisesti menee. Joo. Älä naura, minua pelottaa. Mitä se toi mulla? Ei sun. Kenelle sitten? Se on mun fetis. Voi voi! Taas ollaan pikku. Kutis täältä Pokemon. Sinne meni. No se oli ihan hyvä lopettaa siihen kohtaan. GG, uusi ennätys. Pidemmällä kuin koskaan. Mm. Ilmeisesti tässä on loppumatta kontinuoit, kun ei ottu sinne perinteistä. Että... On. Pitäisikö loppuisi, ettei se vetää tämän loppuun? Kyllä se meni. Mikäs siinä? Oli minun passi. No, ei mitään. Kukas oli seuraavana vuorossa? Sitten tulee Nespele. Kajekki! Sairon. Kajekki! Homo! Tänny! Kolme kohdalla. Kajekki tänne, saatana! Jokin sä Kajekki saatana tänne. Voi vittu Kajekki, tänne siellä! Perkele! Ja digis myös. No niin, saatan. Mitäs tänään? Tää paska pooja. Mä boi. Mitäs tänne pojille? Es, kiitoksia. Meni melkein läpi.